Joo, terve. Mä oon Petri ja 48-vuotias ja asustellaan omakotitalossa ja on erinäisiä muita puuhommia ja kaiken näköisiä talon korjaushommia. Niin tällainen vähies nyt sitten tuli ryöpiltä. Siihen tarvitaan sitten laturi ja sitten tosiaan akku, että pääsee käyttämään tällaista sähkösahaa sitten. Se on simppeli laites. Ja tuossa nuo mutterit avataan, niin saadaan terä sinne sisälle. Terälaippa ja terä. Siinä on takapotkujarru. Tuolta laitetaan öljyt sisään. Aina kun otat laitteen akkusahan käyttöön, niin huomioi ja varmista, että siellä on teräketju, laippa, öljyä sulle niin paljon, että se riittää sahaamiseen. Täältähän löytyy työkalu. Tällä. Eli tosi kivan kokoinen työkalu ryöpi keksinyt laittaa ja pysyy talles aina. Se ei ole yhtään lämmin ja akku on erälleen 3/4. Eli yksi pykälä on mennyt nyt siinä välissä, kun tavallaan seuraava pykälä ei vielä mennytkään, vaikka on näin paljon jo sahattu poikki näitä. Mukava hiljainen, mukavan kevyt ja tekee työnsä.